Morjesta, moi. Niin, semmoinen vastaus eräälläkin tyypillä mä sain palautetta ja se kysyy, että minkä takia mä teen niinku videota tälle kanavalle. Niin yksinkertaisesti sen takia, että aluksikin mä testaalen erinäisiä juttuja aluksi tällä kanavalla. Ja sitten mä pistän tänne sekalaista sisältöä tälle kanavalle ihan mitä omahan mieleen tuloa ja editoimatonta videota aluksi, kaikkia raakamateriaalia, kun ei mulla oo mitä editointiohjelmaa vielä. Ja tietokone on niin hemmetin hidas, että eihän se pysty mitään editoimaan millään ohjelmalla. Tällä kanavalla tulee ihan mitä videoita vaan voi tulla. Ja mä sain tämän uuden videokameran HD-laadulla. Ja ei tässä sen enempää, että tää oli tämmönen infoblast. Tää on niin kuin, vähän niinku vastausvideo. Että varmaan joku muukki haluaa tietää, niin tässä nyt sitten tuli. Palataan seuraavan videon merkiksi taas.